Tervetuloa toiseen osaan syyskuun 11.2001 tapahtumia tutkimaan blogiini. Siirrymme nyt konkreettisen todistusaineistoon. Yksikään teräsrunkoinen pilvenpiirtäjä ei ole tuhoutunut, siis sortunut maan tasalle, tulen vaikutuksesta ennen syyskuun 11.2001 tai sen jälkeen. On siis rakennusteknillisesti merkittävää, että 3 sellaista pilvenpiirtäjää tuhoutui yhden päivän aikana virallisesti tulen vaikutuksesta. Kuinka se oli mahdollista? Kai sortumisten syyt tutkittiin perusteellisesti. Ei tutkittu. Miten olisi voitukaan, kun suurin osa todistusaineissa tuhottiin perusteellisesti? Kun pöly oli laskeutunut, vähintään 80% tuhoutuneiden VTC-rakennuksien teräksestä hävitettiin myymällä se pilkkahintaan ulkomaille kierrätettäväksi, muun muassa Kiinaan ja Intiaan. Vain 150 teräspalaa sadoista tuhansista säilytetty tutkimuksia varten. Niin tarkkaa oli kaiken tämän roskateräksen hävitys, että jokaisen sitä kuljettaneeseen rekkaan asennettiin GPS-paikalle. Miksi teräksestä piti päästä eroon niin nopeasti ja perusteellisesti? Mitä hävitettyjä teräspaloja tutkimalla oltaisiin voitu saada selville? Tuhoutuneiden VTC-rakennuksien perusteesta löydettiin suuria määriä sulaa terästä. Teräs sulaa 1500 celsiusasteessa, kun taas lentokoneen polttoaine palaa maksimissaan 1000 celsiusasteessa. Rakennuksessa roihunut tuli oli kuitenkin todennäköisesti vain 500-650 celsiusasteen luokkaa, mikä riittää kyllä puolittamaan teräksen lujuuden. Silti teräs säilyttää muotonsa 2 tai jopa 3 kertaa kovemman stressin alaisena kuin mitä 650 celsiusasteen tuli kykenee aiheuttamaan. Miten teräs siis petti ja aiheutti rakennuksien tuhon, ja miten perusteista löydetty metalli oli pystynyt sulamaan? Vaikka olettaisimmekin VTC 1, 2 ja 7 rakenteiden pettäneen, mikään ei silti selitä nopeutta, jolla ne sortuivat. Virallinen teoria tapahtumista selittää, että sortumiset johtuvat niin sanotusta pannukakkuvaikutuksesta. Ylempi kerros sortuu osuen alempaan, mikä sortuu niin ikään seuraan päälle, ja niin edelleen. Jokainen rakennuksesta sortui lähes ajassa, jolloin niiden korkeudelta pudotettu esine laskeutuisi maanpinnan tasolle. Jotta rakennukset olisivat voineet sortua lähes vapaalla putoamisnopeudella, eivät niiden kerrokset olisi voineet tarjota lähes ollenkaan vastusta sortumisen aloittaneille ylemmille kerroksille. Oli kuin alemmat kerrokset olisivat pettäneet ennen kuin ylemmät kerrokset saavuttivat ne putoamisliikkeellään. Ja se ei ole mahdollista ilman, että lisäämme voimakkaat räjähteet sortumisessa selittävään yhtälöön. Räjähteet selittävät myös sulan metallin rakennusten perusteissa. Räjähteet selittävät myös räjähdyssarjat, joita ihmiset VTC-rakennuksien läheisyydessä kuulivat rakennusten tuhoutuessa. Räjähteet selittävät myös sen, että hieno tomu peitti New Yorkin Manhattan ja tornien sorruttua. Lähes kaikki rakennuksien betoni, irtaimisto ja ihmisruumit murskautuivat ja jauhautuivat tomuksi tai pieniksi murusiksi. Nyrkkiä isompaa kappaletta teräsrakenteita lukuun ottamatta oli vaikea löytää mistään. VTC-rakennuksien sisältävän valtavan ainemäärän muuttaminen tomuksi vaatii valtavasti energiaa, eivätkä painovoiman ajamat sortumiset ole siihen riittäviä. Kyllä, tarvitsemme räjähteitä. Paljon ennalta asennettuja sotilasluokan räjähteitä. VTC-7 oli viimeinen sortuneista rakennuksista. Sen tuhoa ei yritetty edes selittää 9.11 komission raportissa ja syystäkin. Siihen ei osunut lentokonetta, korkeintaan joitakin palavia kappaleita sortuneista VTC-1 ja 2 torneista. Joissakin sen kerroksista nähtiin tulipaloja ja se evakuoitiin. Palot olivat kuitenkin suhteellisen pieniä ja rajoittuneita, ja silti VTC-7 tuhoutui, kuten VTC-1 ja 2 aiemmin samana päivänä. Tyyli, jolla se tuli alas, oli jo ikävän tuttu. Suoraan alaspäin siistiksi kasaksi, joka oli helposti siivottavissa. Kun sen omistajaa Larry Silversteinia haastateltiin dokumentissa vuosi 9.11 jälkeen, hän sanoi tehneensä päätöksen palomiesten kanssa tuoda VTC-7 alas. Tässä lainaus haastattelusta. You know,
Pull it on termi, jota rakennusten räjähdystöiden ammattilaiset käyttävät. Se tarkoittaa räjähteiden ketjureaktion käynnistämistä ja rakennuksen tuhoamista. Kontrolloidun räjäytyksen valmistelut vievät vähintään viikkoja, eikä kyseistä päätöstä voitu vain tehdä. Johtopäätös. Rakennukset valmisteltiin 9.11 varten valtavalla määrällä räjähteitä vähintään kuukausia etukäteen. Itse lentokoneet aiheuttivat vain pieniä vahinkoja rakennuksiin osuessaan, ja suurin osa niiden lentobensasta paloi heti osumia seuranneessa räjähdyksessä. Rakennukset oli jopa suunniteltu kestämään niihin osuvia matkustajalentokoneita. Tulipalot olivat pieniä, ja palomiehet sammuttivat ne lähes kokonaan. Rakennukset tuotiin alas kontrolloiduilla räjäytyksillä, minkä voi helposti todeta katsomalla videoita VTC-rakennusten tuhosta. Rakennukset putoisivat lähes ilman minkäänlaista vastusta ja muuttuivat samalla tomuksi. Ne eivät sortuneet, ne räjähtivät. VTC-rakennusten jäännökset tuhottiin tarkoituksella, koska niiden perusteellinen tutkiminen olisi paljastanut räjähteiden käytön.